Sonkku ja Aatos, antaa mennä. Sonkku ja Aatos, Xopon vuoro huutaa eetteriin, antamassa henkilöstön elämään nyt actioniin. Niin kuin Cheek sano, ei kantsis leikki tulella, mut nyt ois aika kuulla teidän feedbackia. Jamko vois olla enemmänkin esillä, olla näkyvis muualkin kuin kerran kuussa standilla. Kafen samat leivät ja ei-juomat vois olla välillä, freesimpiä viestiä vois muutenkin kuin läpällä. Petät jumissa kaavoissa, samat kalvot kyllä menettelee, laitteita ei osaa händlätä, joku piuhien kanssa taas sekoilee. Rehellisesti ei odotuksia tän Tupukylän instituutiolle, muutosta saa venata. Voisko se jäädä Moodle on selkeä, kaikki alright, alustana toimii ja hyvin menee. Peppi vois tarvita päivitystä, ei ahot slagia lähentelee. Yksi vanhuus ja webinaarit, molemmat pois paperiviestintä mintri.